Etsi itsellesi mukava paikka istua tai loikoilla. Voit ottaa viltin tai huivin lämmikkeeksi. Varmista, että puhelin on äänettömällä. Ota mahdollisimman mukava asento, ja jos se tuntuu sopivalta, sulje silmät. Jos on jotain, mitä voisit tehdä, että olisi vieläkin mukavampi olla, tee se nyt. Ja anna kehon sitten rauhoittua paikoilleen. Voit rentoutuksen aikana kyllä tarvittaessa vaihtaa asentoa. Nyt saat rauhassa levähtää. Ei tarvitse osata tai suorittaa mitään, eikä väkisin rentoutua. Riittää, että seuraat mun ääntä. Anna nyt kaikkien sun aistien avautua. Kuuntele hetki niin kuin kuuntelisit koko keholla eikä vaan korvilla. Kuuntele ääniä tilasta ympäriltä. Ääniä kehon sisäpuolelta. Ota ympäristön äänet osaksi rentoutusta. Anna niiden tulla ja mennä. Huomaa, miltä tuntuu kehon paino alustaa vasten. Entä vaatteiden tai peiton kosketus iholla? Ilman lämpötila. Huomaa, aistitko värejä tai varjoja, vaikka silmäluomet on kiinni. Entä voitko haistaa jonkin tuoksun? Tai maistaa suussa jotain. Tunne hetki kaikilla aisteilla joka suuntaan yhtä aikaa. Anna sitten mieleen nousta joku paikka, jossa koet olosi hyväksi ja turvalliseksi. Se voi olla oikea tai kuviteltu paikka. Joku, missä voit parhaiten rentoutua. Ehkä paikka luonnossa, kotona. Joku matkoilla tai lapsuudessa koettu paikka. Mitä tuleekin mieleesi? Koe se paikka kaikilla aisteilla. Mitä voit nähdä ympärilläsi? Onko hämärää vai valoisaa? Mikä vuoden tai vuorokauden aika on? Millaisia ääniä voit kuulla siellä? Ootko yksin vai onko sun seurassa joku? Entä miltä lämpötila tuntuu? Voitko koskettaa jotain pintaa tai materiaalia? Millaisia tuoksuja tuossa paikassa on? Tai makuja? Huomaa, millainen vaikutus tuolla paikalla on sinuun. Muista, että tähän paikkaan ja tunteeseen voit palata koska vaan. Tai rentoutuksen aikana tai tulevien viikkojen ja joulun aikaan. Kaipaat muistutusta siitä, miltä tuntuu rento, hyvä, turvallinen olo. Nyt seuraa mun ääntä ja anna mielen huomion siirtyä aina mun mainitsemaan kehon osaan. Voi olla, että tunnet siinä jotain, kihelmöintiä, lämpöä tai et mitään erityistä, mutta kokemus on hyvä sellaisena kuin se on. Tunne ensin kasvojen alue. Suu, leuat, posket. Ilmavirta sieraimissa. Huomaa vasen korva, oikea korva ja tunne sitten molemmat korvat yhtä aikaa.
Aisti silmien alue, otsa, ohimot. Seuraa tuntemuksia päälaelle ja pään takaosaan. Aisti niska, kaula, vasen hartia ja käsivarsi. Tunne vasen kämmen ja sormet niin kuin tuntisit ne ensimmäistä kertaa. Tunne oikea hartia, käsivarsi, oikea kämmen ja sormet. Aisti sitten molemmat kädet yhtä aikaa. Huomaa tuntemukset rintakehällä, yläselässä, vatsan ja lantion alueella. Tunne vasen lonkka, reisi, pohje, jalkaterä ja varpaat. Oikea lonkka, reisi, pohje, oikea jalkaterä ja varpaat. Tunne sitten molemmat jalat yhtä aikaa. Ja aisti nyt koko keho päästä varpaisiin samalla kertaa. Koko keho samalla kertaa. Huomaa, miten keho hengittää. Seuraa sisähengitystä ja uloshengitystä, vailla tarvetta muuttaa hengitystä mitenkään. Huomaa, miten sisähengitys vaihtuu uloshengitykseksi. Voit ehkä huomata myös pienen tauon hengitysten välissä. Aisti, missä hengitys tuntuu kehossa. Ehkä vatsalla, rintakehällä tai ilmavirtana ylähuulessa ja sieraimissa. Jos haluat, voit myös laskea hengityksiä aina uloshengityksen mukana 10–1. 10 ulos ja sisään. 9 ulos ja niin edespäin. Anna sitten hengityksen jäädä taka-alalle ja aisti, miltä haluaisit joulusi tuntuvan. Millainen kehollinen tunne se on? On se sitten lämpöä, rauhaa tai jotain muuta? Mitä mielikuvia siihen liittyy? Huomaa myös, mitä täytyy ehkä tehdä tai jättää tekemättä, jotta tuo kokemus on mahdollinen. Näe itsesi jatkamassa arkeasi kohti toivottua joulun tunnetta. Miltä se tuntuu, kun se toivottu joulun tunne on totta tässä ja nyt? Ja rentoutuksen lähestyessä loppuaan palaan nyt tähän tilaan ja tähän hetkeen.
Herättele kehoa pienellä liikkeellä, ehkä heiluttelemalla sormia ja varpaita. Kun tuntuu siltä, niin raota varovasti silmiä. Kiitos ja leppoisaa joulun odotusta.